Jokainen tarvitsee omaa yksilöllistä palvelua. No hei. No hei hei. Eikö sulla ole mitään mukana? Onhan mulla pankkikortti. Säästöpankin pankkikortilla ostaa ja nostaa missä vain ja milloin vain. On se helppo lähteä. Säästöpankki. Kun haluat tosi lujaa seinäpinta, mutta et tykkää liuotteen kärystä, maalaa lujalla. Luja on vesiohenteinen akrylaattilateksimaa. Poika! Pysy lujana. Jaa, ikkunanpesuko vaivalloista? Unohda jo turhat tilpehöörit, tarvitset vain vettä ja Vileda. Vileda, Vileda, joka ikkunanpesijä. Kaukana kivikova maailma. Suomalainen puu on luonnon kaunis rakennusaine. Lämmin, kestävä ja taloudellinen. Puusta luot hyvännäköisiä pintoja ja yksityiskohtia. Vasta puu tekee talostasi kodin. Asiantuntevalta puukauppialta. Lähtö 3. Ne kiitää, ne ravaa. On paljon voitettavaa. Valmis. On haastajia, pelaajia. Voiton tunnelmaa. Kaksi. Kun puu käsky ajaa, missä on se raja? Kun yksi nousee laukkaan, muut maailma haistelee. Ne kiivää, ne ajaa, eksi valtin rajaa. On monenlaista juoksijaa, on monta unelmaa. Niin monta unelmaa. Ravit on elämys. Tiesitkö, että autosi moottorissa lämpötila voi kovimmissa ajo-olosuhteissa nousta lähes 300 asteeseen? Katso, mitä silloin tapahtuu tavalliselle mineraaliöljylle verrattuna täyssynteettiseen Mobil 1 ralliformulaan. Luonnollisesti Mobil 1 ralliformula maksaa enemmän, mutta se myös kestää enemmän. Mobil 1 ralliformula. Onhan autosi tehostetun suojan arvoinen. pH-hedelmäsuola auttaa tilapäiseen märästykseen. Kätevä annostella, raikas, poreileva. Vatsaasi rauhoittaa pH. Hedelmäsuola. Tulevat Toyota-liikkeiden vahvat vaihtoautot. Kaikki tarkastettu, kaikki kunnostettu. Moottori, alusta, voimansiirto, ohjaus, jarrut. Vahvalla vaihtoautolla on vahva titaanitakuu. Tule ja tuskit titaani, vahva vaihtoauto. Toyota-liikkeissä.